Hyvää iltaa. Olen tuomari Jarni Ero. Elän lakien ja pykälien viidakossa. Palliltani näen ihmismielen synkimmätkin varjopuolet. Tästä jaksosta minä ainakin opin sen, että kun vaan jaksaa odottaa, niin lopussa kiitos seisoo. Asiantoimisto Käpökumpujat Porsliinin juristit Sami Lykkänen ja Kalervo Kolli ovat joutuneet murhamysteerin keskelle. Tomaattiin Imperiumian pyörittänyt paroni Bertil von Levander on murhattu. Leskeksi jäänyt Kerstin von Levander on tullut hakemaan oikeusapua tuleviin oikeudenkäynteihin. Kaikki todisteet viittaavat siihen, että murhaaja on paronin maille leiriytyneen mustalaisjoukkion päällikkö, mustalaisprimas Egri Bigaver, jonka tikari löytyi murhatun paronin lapaluista. Tikari törrötti selässä pystyssä sen verran sinä kerkäsin pilkasta. Myös koko kartanon henkilökunta pitää Egri Bigaveria murhaajana. Ovimestari Max Avaimenreikä, taloudenhoitaja Pierluigi Massimo Peniscade, puutarhuri Giancarlo Panis, jos vain joltain sais. Kokki Frutti di Mare tuplatonnikalalla lisäjuustolla ilman oreganoa ja pieni kola. Sekä paronin poika Tomaatto von Levander. Oikeudenkäynnissä Egri Bigaver hermostui todisteiden kasautuessa vääjäämättä häntä vastaan. Onko Egri kuitenkaan syyllinen? Nyt hän on tekemässä virhettä. Egri on napannut pöydältä tikarissa. Hän on päättänyt paeta. Egri! No niin, selvä. Morjes. Se on kuulkaa se syyllinen Egri Bigaver, niin kadonnut kun tuhka tuulee ja poliisi on lopettanut jo etsinnät. Tunnen tuollaisen rikollisluonteen. Hän tulee tekemään kaikkensa, jotta ette menää tuntisi häntä. Hän tekee Michael Jacksonit. This is Thriller. Egri, minun väljein. Fiotsi! Esmeralda, miu sisko. Fiotsi! Hei, missä olis ketju? Tästä on mennyt jopost ketjus, tässä on mennyt jarru. Kuule, kuule sinä oot nyt vaarassa. Eihän me missään vaarassa, tässä me on rannassa. Mitä sieltä mä tekee? Eihän me mitään tehnyt. Eikä se jumalauta tehnyt jotain pahaa. Eihän me mitään pahaa tehnyt, emme koskaan tehnyt yhtään mitään. Kuule sinä. Mitä? Kuule. Siu täytyy nyt kuule kasvattaa parta. Siu täytyy kasvattaa parta. Sitten siu täytyy leikata tukka ja vaihtaa vaate. Siu täytyy muuttua kuule ihan täysin uueksi ihmiseksi. Elää. Kyllä. Esmeralda, emme partaa kasvata itselleen, eikä me kasvata partaa muille. Kuule, emme rupea itseä muuttelemaan valkolaisten takkiin yhtään mihinkään suuntaan. Lamiamie! Eli siis tämä Egri Bigaver on muuttamassa ulkomuotoaan, eikä ole enää entisensä näköinen, niinkö? Beat it, justiin niin. Murhaaja saattaa myös likvidoida todistajat, elikkä pistää heidät pois päiviltä. Bigaver aikoo siis surmata kartanon henkilökunnan, jotka todistivat häntä vastaan. No, miten sä aiot nyt sitten tehdä? Kas ei nyt vaan aio surmata näitä pahoja kartanon valkolaisia. Kostaa heille. Ei. Me laitan nyt nuo ketjut tuohon pyörään. Enhän me sellaista hommaa lähde tekemään edes leikillä. Sehän muuttuu kimurantiksi se tilanne. Very big problem, sanoi englannin mustalainen tähän. Ei missään tapauksessa. Minä olen lempeä mies. Pohjimmiltaan. Pinnas meillä väliin kyttee, mutta het kun lähtee sit pinnalta menemään syvempään, niin se muuttuu lempeeksi. Kartanon henkilökunta on vaarassa, niin. Todennäköisintä on kuitenkin, että tämä kriminaali yrittää poistua maasta ja aloittaa kaiken alusta. Kuule, siu täytyy nyt lähteä maasta. Kuule, lähde takaisin kotiin Unkariin. Jätä kaikki mietuun kanssa. Älä hyvä Esmeralda. Enhän me minne Unkariin lähde. Ja missään tapauksessa. Me on täällä piilos. Jemulis, jemmas. Ja sä saat auttaa minuun. Mitä
se höpäjät? Mie on tyhmä nainen, elää siellä tommosia. Et se niin tyhmä. Sä oot vaan vähän tyhmä. Se me tapaamaan nyt kahta valkolaista. Ne saattaa olla minun kavereen. Niistä saattaa olla appu, ne on lakimiehiä. No ketä he ovat? Siinä on sellaiset miehet, kuin Kalli ja Lyhkänen. Se me tappaa heitä. En mie heitä tapaa. Ja tätä minä tarkoitin just. Oot, oot se vähän tyhmä. Mitäs? No ethän sä nyt mene tappamaan kuin rehvaamaan. Ahaa, mie mene siis heitä tappaa. Niin, rehvaamaan, sinä on raikas ero. Kirkas tappamisella ja rehvaamisella. Voi taivas sentään. Nyt lauletaan tanssi. Tulikenkä tanssi. No mie jorraa. Mie laulan. No. Mustalaiseks. Tehdetä. Kaditauna koljeskelen, kunhan vain vapaana olla saa. Summa summarum, eli missä mennään. Minun etuni on se, että me saadaan tämä syyllinen mahdollisimman nopeasti telkien taakse. Meillä on hirvittävä työpaine. Ja meilläkin mitä? Pikimmin pääsemme purkamaan Paronin testamenttia sen nopeammin. Toimistomme pääsee laskuttamaan leskirouvaa. Aivan. Meillä on hirvittävä työpaine. Mutta jotta me saamme tämän Ekri-pikaverin kiinni, niin teidän on ehdottomasti toimittava Jukka Emil Vanajan ohjeiden mukaan. Ole hyvä, Jukka. Jukka, ole hyvä. Päivittäin kierrettävä kaupungin kaikki 25 plastikkakirurgin vastaanottoa. Suojeltava kartanon väkeä murhaiskuilta ja herkeämättä tarkkailtava valtakunnan rajoja. No mistäs me aloitetaan? Nyt lähdetään uimaan! Kuinka korkealla ollaan? Ihan metrissä laitun. Kyllä kundolo! Kaijan seini! Täällä tullaan! Se on Kalerva. Eikö se ole Kalerva, ootko? Ja mä vai? Niin. Semmoinen lakimies, Kalli. Joo, kyllä mä vissiin joku juristi. Ootko sä nähnyt minut jossain? Kato, minulla on sinulle ja sinun kaverille se tärkeä asia. Ne oikein seurasin tehtiin tänne. Aha. Joo. Mut tuolla on tuo syyttäjän kaveri, tuo Laamanne. Niin Vanaja. Joo. Hän ei saa tästä kuulla mitään. Hän voi kertoa minusta sille ilkeälle syyttäjälle. Ja mistä? Jo kerron sinulle myöhemmin. Tuolla saunassa. Me emme. Niin juu, mennään lämmittelemään. Niin vähän kylmää onkin. Niin, että siun ja siun kaveris nyt pitää uskoa, että Egri on syytön. Jaa. No missäs sinä olet murhailta? Mie. No mie olin Paronin luona. Meillä oli kuule kiihkeä rakkaussuhe. Se on tähän niinku Paroni. Sä muistutat häntä. Se saattaa. Kuule, siis on häät ollut. Tuus tänne. Sinun täytyy kuule auttaa minun veljeä. Kurikko. Tuosta. Mitä tuolla tapahtuu? Mitä? Mitä tuolla tapahtuu? Missä? No uimahallissa. Mitä muka? No mikä toi muija oli? Mikä muija? No toi muija, mikä se muija oli? Ai se on okei.
Okei. Mikä muija se on? Se oli Egri Pikaverin sisko. Hei, mihin sä ajat? Toimistolle. Miksi? Nyt mä menen kertoon Käpykulmalle ja Borsinille, mitä se kertoo mulle, se muija. No mitä se kertoo? No en minä sitä nyt puhu. No mikset? No hei, en mä sitä nyt rupee kahteen kertaan selittämään. Kuuntelet sitten, tuut messiin, kuuntelet siellä, kun mä kerron Borsinille ja Käpykulmalle. Te suutelitte siellä! Älä pumppaa nyt! Miks? Siis tämä nainen väittää, että Egri Pikaver on syytön. Ja tämä nainen Esmeralda on Egri Pikaverin sisko. Niin. Ja te suutelitte yleisessä saunassa naisten puolella. Niin. Esmeralda, joka on Egrin sisko, joka vietteli sinut, väittää yhtäkkiä, että Egri onkin syytön. Niin. Ja sinä uskot häntä? Niin kai sitten, en minä tiedä. Mitä Sami ajattelee? Mä en tiedä. Sami, mitä sinä teit tai ajattelit sillä aikaa, kun sinun kollegasi keskusteli tämän Esmeraldan kanssa? En mitään. Missä te nyt tämän Egrin tapaatte? No meidän pitäisi tavata hänet ylihuomenna kello 12 tuolla Humpapentin tanssilavalla Nevalassa. Anna minulle savukia. Mene ne saadaan teeskin. Jee meidän sigaretta. No, täytyyhän minun vastata. Sehän voi olla vaikka poliisi. Jos ne ovat saaneet vaikka sen romaanin kiinni. Silloin me voidaan alkaa purkaa Bertilin testamenttia. Eikä sinun tarvitse enää salata rakkautta sen minuun. Justin, sinä olet... niin kiihottava. Vastaa. Levanderin kartano. Justin! Greta-Liisa Käpykumpu täällä, heijaa! Ai hei! Eikö mä vaan häiritse? Et ollenkaan. Halo! Oletko sinä siellä vielä? Joo, mä tässä just järjestelin miesmaineani valokuvia. Voi sinua vanha luokka toveria, niin sinulla on varmaan todella raskasta. Et kai sinä vaan itke. Anna anteeksi, että minä soitin ja häiritsin, mutta kun minä ajattelin, että kun me olemme vanhoja luokkatovereita, niin minä ajattelin kertoa sinulle, että asiat ovat saaneet uuden käänteen. Nämä meidän asianajajat, he ovat sopineet tapaamisesta tämän sinun miehesi murhaajan kanssa. He tapaavat tämän romaanin ylihuomenna. Enkä, missä he tapaavat Pikaverin? Nevalassa. Humppapentin lavalla kello 12. Nämä meidän lakimiehet. Kolli ja Lyhkänen, he tulevat sinne kyselemään jotain tyhmiä. En minä tiedä, minua hävettää. No, mikä? No kun he ovat niin helvetin huonoja. Tuolla on toi baronin poika, jututtamassa vähän. Lakimiehet, mitäs te täällä? Päivää. Päivää. Älkää kysykö multa vaan mitään, mulla on hirvittävä darra. Todistajan lausunnossa te väitätte, että te olette olleet bailaamassa koko illan isänne veneellä. Pystyttekö te todistamaan tämän? Onko teillä alibi? Sä oot tylsä. Totta kai mä pystyn. Mutta eihän mä voi olla varma, ketä kaikkia siellä poskilla silloin bailas. Näin. Sitä paitsi voihan olla, että just silloin kun Faja delas, mä en ollutkaan siellä poskilla. Mitä väliä? Tiedät sä mukaan aina ite, missä sä painat? Te ette siis ole täysin varma, missä te olette murhailta. Lausunnossa te sanotte, että paroni murhasi mustalainen Egrim. Pikaver niin. On syyllinen. Niin. Poika oli minun seurassani koko illan. Me olimme ravustamassa. No niin. Puutarhuri Sian Karlo Panis, jos vain joltain saisi. Olen. Aikaisemmassa lausunnossa te väitätte, että olitte koko vuorokauden kasvihuoneessa ja vain piivahditte keittiössä syömässä etanoita. Te väitätte myös nähneet mustalaisen hiippailun. Kyllä.